Innofactorin toimitusjohtaja Sami Ensio, julkaisitte tänään tilinpäätöstiedotteen. Kyllä jo. Voitko aluksi lyhyesti kommentoida Q4 ja koko vuoden 2018 pääkohtia? No kyllähän toi koko vuosi 2018 ja varsinkin Q4 oli erittäin haasteellinen. Et kuitenkin vuoden alkupuoli meni aika pitkälle tämän meidän pohjoismaisen integraation loppuun saattamiseen liittyvissä asioissa. Ja oma huomio ja ylimmän johdon huomio oli ehkä aika pitkälle siellä, joka sitten osittain niin kuin rapautti tämän meidän peruskivijalan Suomen bisneksenkin toimintaa ja siihen liittyen tehtiin tiettyjä muutoksiakin sitten viime vuonna loppuvuodesta, mutta jäätiin liikevaihdossa, joka oli 63 miljoonaa, niin selkeästi viime vuonna sitten edellisestä vuodesta ja tosi paljon meidän tavoitteista ja kaiken kukkuraksi vielä käyttökatekin painui negatiiviseksi noin 1 miljoonan verran, että eihän tuon viime vuoteen missään tapauksessa voi tai saa olla tyytyväinen. Kyllä tämä oli vuoden 2001 jälkeen Innofactorin vaikein vuosi, ehdottomasti tuo viime vuosi. Kuten sanot, vuosi oli todella haastava. Voitko kerrota lyhyesti, mitä toimenpiteitä teitte viime vuonna tilanteen korjaamiseksi ja millä tavalla odotatte tämän vaikuttavan vuoteen 2019? Joo, no tietenkin kaikenlaisia pieniä muutoksia ja muita tehtiin pitkin vuotta, mutta ehkä se isoin asia oli sitten tämmöinen Suomen organisaation muuttaminen. Se lähti oikeastaan sitä ajatuksesta, että haluttiin muuttaa meidän porukka itseohjautuvaksi ja tehdä tämmöisiä itseohjautuvia tiimejä. Ja siinä yhteydessä sitten aika paljon organisaatiota kevennettiin. Et kun meillä oli Suomessa, jos minä otan itseni mukaan lukien ja joku kuka tahansa konsultti siellä, niin tämä muodosti 7 organisaatiotasoa, että siinä on niin kuin 5 tasoa mun ja sen konsultin välissä. Niin me muutettiin se sitten viime vuonna silleen, että tästä 5 tiputettiin 4. Eli siellä on enää 2 ihmistä mun ja kenen tahansa meidän Suomessa olevan ihmisen välillä, joka vähensi tietyllä tavalla toki porukkaakin, koska siinä oli sitä välijohtoa, jota ei enää tarvinnut, osin siirtyi sitten tekemään muita hommia ja muita, mutta samalla sitten tietenkin on suoraviivaistanut, nopeuttanut informaation kulkua, johtamista ja niin edelleen. Ja meillä on erittäin onnistuneet tämmöiset people managerit ottanut nämä ihmisten johtamisen haltuun ja tosi hyvää positiivista palautetta ollaan tästä koko hommasta saatu. Ja tällä kokonaisuudessaan viime vuonna, kun sitä annettiin sitten pörssitiedot, ja mehän jouduttiin käymään siinä YT-neuvottelut, joka oli tietenkin valitettava ja raskas tie tehdä näitä asioita, mutta joka tapauksessa 2,4 miljoonaa euron vuosivaikutus silloin laskettiin, että pystyttäisiin saavuttaa alkaen heti niin kuin tämän vuoden 2019 alusta. Ja tämähän ei ollut pelkästään kulu, vaan tämä oli myös tuottavuus osittain. Joo, siinä mä en muista ihan tarkkaan niitä summia, mutta isoin osa siitä oli kulusäästöä, mutta olisiko ollut noin 1,4 miljoonaa kulusäästöä ja noin 1 miljoonaa euroa oli sitten tätä tuottavuuden parantamista. Just näin. Seuraavaksi oikeastaan 2 kysymystä, mitä me ollaan kysytty tällä tuloskaudella kaikilta sektorin toimitusjohtajilta. Niin ensinnäkin, mitkä näet, että on markkinatrendit vuonna 2019 Innofactorin silmistä katsottuna? No kyllähän tämä jatkuu hyvin pitkälle siinä pilveistymisenä ja digitalisoitumisena tämä maailma. Microsoft julkaisi juuri uudenlaisen näkemyksensä siitä omasta tarjonnasta, joka perustuu tämmöisen datalähtöiseen liiketoiminnaan, jossa ajatuksena on toki nykyään enenevässä määrin pilvipohjaisesti kerätä dataa, analysoida dataa, sillä datalla pystyä tekemään vaikuttavuutta, oman toiminnan kehittämistä, parantamista. Sama oikeastaan, mitä me ollaan itsekin tehty tässä viimeisten vuosien aikana. Ja tämä palveluita siirtyy pilveen, tulee enemmän analytiikkaa siihen ympärille, tämmöisiä kokonaisvaltaisia ratkaisuja ja muuta. Tämä on ehkä se iso trendi. Ja tietenkin siellä on kaikkia tämmöistä tekoälyä,
puhutaan lohkoketjuista, varmennetaan niin kuin näitä transaktioita ja monia tämän tyyppisiä asioita liittyy tähän ympärille, mutta kyllä se ehkä tämmöinen niin kuin datalähtöinen toimintamalli, analytiikka ja järjestelmien saaminen siihen kuntoon, että tätä dataa pystytään keräämään, analysoimaan ja tehokkaasti vaikuttamaan ihmisten kautta, niin tämä on varmasti se, ehkä se nyt kuitenkin se niin kuin isoin trendi ja iso asia, joka draivaa tätä markkinaa ja meitä myös eteenpäin. Muutkin datalähtöistä liiketoimintaa kommentoineet. Meillä on aika makea se meidän malli, moderni digitaalinen organisaatio, joka me on luotu, millä meidän asiakkaat pystyy niin kuin toimimaan digitaalisesti nykyaikaisella tavalla. Jos ei ole tuttu, niin kannattaa tutustua. Sen kautta pystyy kyllä tosi paljon parantamaan organisaation toimintaa. Sitten tämä toinen sektorilta kysytty kysymys, niin makrotaloudessa on näkynyt ehkä joitakin kiristymisen merkkejä, niin jos tämmöinen niin kuin kiristyminen tai tapahtuisi vahvemmin, niin miten tämä vaikuttaisi Innofactoriin ja sen markkinaan? No ensinnäkin kauhean vaikea niin kuin sisältäpäin ja Innofactorista päin nähdä tämmöistä tällä hetkellä millään tavalla. Me tuossa tulosjulkistuksen yhteydessä kerrottiin muun muassa meidän tilauskannan kehittymisestä, joka oli 40% parantunut vuoden aikana. Meidän myyntipipeline on ihan huippukunnossa ja niin edelleen. Eli kyllä tuo markkina ainakin meidän mielestä näyttäisi vetävän tosi paljon. Toki niin kuin sitten pitkällä tähtäimellä, jos tulee niin kuin tämmöisiä makrotalouden ja globaaleja niin kuin, muutoksia, niin voihan niillä niin kuin tosi pitkällä tähtäimellä on vaikutusta, mutta ei nyt ainakaan kovin lyhytaikaisesti. Meidän markkina-alue on kuitenkin Pohjoismaat ja se, mitä tapahtuu jossain Kiinan ja USA välisessä vientikaupassa, niin sillä on kyllä aika pitkä niin kuin matka tänne Pohjolaan silleen, että se aikaa vaikuttaa sitten meidän liiketoimintaan ainakaan negatiivisesti. Sitten vielä lopuksi niin ehkä sijoittajille ja myös meille, miten meidän kannattaa seurata Innofactorin käännettä kulmavuoden aikana? No tietenkin osavuosikatsauksia kannattaa katsoa, sieltähän näkee sitten mitä on saatu aikaiseksi ja se tietenkin on se niin kuin isoin mittari ja selkein näyttö siitä, mitä on saatu aikaiseksi. Mutta sillä välillä tietenkin, jos meillä tulee pörssitiedotteita kaupoista, mitä on nyt viime aikoina aika kivoista, aika isoista kaupoista tullut, niin kyllähän ne tietenkin indikoi sitä, että kauppa käy, tilauskanta kasvaa ja sitä kautta sitten pystytään niin kuin ihmisten laskutusasteita nostamaan, saamaan parempaa, enemmän liikevaihtoa, saamaan parempaa tulosta. Että se nyt on varmaan ainakin semmoinen yksi asia jota kannattaa sitten niin kuin seurata. Kiitos Sami. Kiitoksia.